Tervetuloa Kannattavat tavat podcastiin, jonka aiheena on kaikki, mitä sinun tulisi tietää käytöstavoista ja etiketistä, jotta osaat erottua eduksesi elämässä. Hyvä käytös kannattaa. Tämä on Suomen Tapaseuran virallinen podcast ja minä olen Elina Rajaniemi. Ja minä olen Joonas Konstig. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Kirjoitit siis tässä kirjassasi myöskin hiukan ritarillisuudesta ja kerrot siitä teemasta jo tässä sun edellisessä kirjassa. Ja mä mietin sitä, että kyllä niin kuin tänä päivänä varmasti niin kuin moni nainen etsii rinnalleen tämmöistä ritarillista herrasmiestä. Ehkä siitä valkoisesta kavioeläimestä ei ole niin isoa väliä, mutta että jokainen meistä kuitenkin kaipaa tulla ihmissuhteessaan niin kuin arvostetuksi ja saada hyvää kohtelua ja että voi luottaa siihen toiseen ihmiseen. Ja mä vielä palaan tähän herrasmies-sanaan, kun siis itse yllätyin tosi isosti, kun Helsingin Sanomien puheenvuorosarjassa viime joulukuussa tämmöinen filosofi Marja Lasonen-Aarnio kertoi, että tämä sana mielletään osaksi tämmöistä vanhaa luokkayhteiskuntaa ja sitä pidetään tämmöisiä perinteisiä sukupuolirooleja ylläpitävänä käsitteenä. Niin mitä ajattelet tällaisesta? Uskaltaako tänä päivänä miehet enää olla ritarillisia ja kutsua itseään, tai vaikka herrasmies ei kutsu itseään herrasmieheksi, sen tässä jo opimme, mutta Joo, mä oon kohdannut enemmän miehiä, jotka pelkää olla ritarillinen kuin edes kuullut naisista, jotka loukkaantuu siitä. Että se on se kuitenkin aika harvinaista ja oikeastaan jos nainen siitä loukkaantuu, niin sittenhän me tiedämme, kuinka paljon aikaa hänen kanssaan kannattaa viettää jatkossa. Mun mielestä on tärkeää, että meillä on semmoinen sana ihanteelle, joka on niin voimakas ja niin tärkeä ollut läpi vuosisatojen länsimaisessa kulttuurissa on edelleen, että ihmiset vieläkin tietää, mitä se tarkoittaa, vaikka ne osaisi sitä määritellä. Että se on ehdottomasti sana, jota kannattaa. Oikeastaan niin se huono puoli vaan se, että suomen kielestä puuttuu sellainen naisellinen vastine. Se on kyllä, on vaikea keksiä mitään vastaavaa. Ehkä lady menee niin kuin lähemmäksi. Mutta se vaikuttaa vähän hienostelevalta sillä, että herrasmies on jotenkin niin suomenkielinen sana kuitenkin. No puhutaan vielä sydämen sivistyksestä. Mä ajattelen, että mun tämmöisiä lempisanoja on, kuulostaa varmaan hirveän niin kuin kukkahattutädiltä, mutta tämmöiset sanat kuin vaikka etiikka, sivistys, arvokkuus, tiedostaminen, rehellisyys, suoraselkäisyys, että nämä on niin kuin mulle tämmöisiä tärkeitä sanoja. Ymmärsin niin, että se on osa myöskin tätä koko pakettia, että kiinnittäisimme sen lisäksi, että pukeudumme aikuismaisesti ja käyttäydymme aikuismaisesti, niin myöskin, että kasvaisimme aikuiseksi, niin näitä asioita ei voi jättää huomiotta. Ja kirjoitat tässä tosiaan tässä kirjassa tässä tämmöisestä sivistysprosessista ja kulttuurien muutoksesta, että me ollaan ikään kuin kuljettu sieltä kunniankulttuurin kautta arvokkuuden kulttuuriin ja nyt tässä ajassa, mitä nyt elämme, niin ehkä paras sana kuvaamaan sitä on tämä huomiokulttuuri. Joo. Ja sä lainaat tämmöistä saksalaista sosiologia Norbert Eliasta, jonka hypoteesin mukaan demokratia vaatii kansalaisilta itsekontrollia ja yhä tarkempia käytöstapoja. Ja näitä tarvitaan sen takia, että me kansalaiset voitaisiin muodostaa omia järkeviä poliittisia kantoja ja sietää erimielisyyksiä ja välttyä tämmöisten kansankiihottajien tyhjiltä lupauksilta. Niin mä mietin siitä, että näinkö pitkälle, niin kuin isosta asiasta tässä kuitenkin puhutaan niin kuin, että demokratiamme voi olla uhattuna sen takia, niin. että olemme jotenkin tämä sivistysprosessi on meillä jäänyt vähän kesken. Joo, se ajatus, että ihminen pystyy kestämään demokratiaa, mikä on vaativa järjestelmä, koska kaikilla pitäisi olla
enemmän tai vähemmän valistunut käsitys siitä, että minkälaisia ihmisiä pitäisi olla johdossa. Niin 2000 vuotta sitten, 1000 vuotta sitten semmoisella olisi niin kuin vähän naurettu. Ja naurettiinkin. Itse asiassa Platon nauroi ajatuksella, että kaikki pystyisi siihen. Ja se ajatus, että ihminen on niin kuin oppinut tätä itsekontrollia hallitsemalla niin kuin, sitä, että hän lähtien siis siitä lukien vanhoja keskiajan renessanssin ensimmäisiä tämmöisiä etikettioppaita. Että kun se sanotaan, että mihin ei saa virtsata, että se lähtee siitä. Tai että ei saa puhutella kaveria, kun se virtsaa kadulle. Siis tämmöisiä asioita keskiajan etikettioppaissa. Että sitten se lähtee siitä ja sitten se lähtee tullaan niinku semmoiseen, että nyt ei saa syljeskellä lattialle. Ja sitten ollaan tultu siihen nyt oikeastaan niinku ei ihan hirveästi syljeskellä enää ollenkaan. Paitsi teinit. No teinit siis vielä, joo, kyllä. Joo, ja urheilijat tekee niin sitä, joo. Mutta sitten aikaisemmin se oli ihan ymmärrettävää, että tässä niinku kuului asiaan, että sylkästiin lattialle. Sitten tuli sylkykuppeja, ja näin. Mutta että ihmisen tämä itsekontrolli on lisääntynyt siitä kautta. Niin nyt se ajatus tietysti kuuluu, että jos tämä itsekontrolli, joka näkyy siis käytöstavoissa, jos se lepsuuntuu, niin lepsuuntuuko ihminen sieltä sisäpuolelta kanssa niin, että hän sitten ikään kuin taantuu siihen, että klikkaus ylös, klikkaus alas, diggaan ihan hanurista. Ja vai pystyykö hän niin kuin edelleen käymään rationaalista keskustelua esimerkiksi ihmisten kanssa, jotka ei ole samaa mieltä asioista kuin hän. Ja tämä oli siis niin kuin, tämä on ollut tämä sosiologinen teoria ja se on itse asiassa aika kiinnostavaa, koska kun mennään siihen, niin huomaa, että sosiologit on huomannut myös tämmöisen rikollisuusaallon, joka varsinkin Yhdysvalloissa, mutta myös muissa eurooppalaisissa maissakin huomattiin, että rikollisuus nousi etenkin Yhdysvalloissa 70-luvulla valtavasti. Ja tämä on sitä aikaa, mitä esimerkiksi taksikuski, Robert De Niro esittää taksikuskia, Scorsese-leffa kuvaa sitä New Yorkia, 70-luvun New Yorkia, kun se oli likainen ja se oli siis kirjaimellisesti ja myös niin kuin tavallaan käytöstavoiltaan. Se oli täynnä rikollisuutta, ryöstöt ja seksuaalinen väkivalta ja tavallinen väkivalta, kaikki lisääntyi hurjaa vauhtia. Ja jatko kasvoi 80-luvulla ja lähti oikeastaan vasta pikkuhiljaa laskemaan sitten kohti vuosituhannen loppua. Mut mikä tämä sosiaalinen teoria oli, että se yksinkertaisesti johtui siitä 60-luvun vastakulttuurin noususta, joka opetti ihmisille, että hei, anna tukan kasvaa, heitä solmio jonkkaa ja toteuta itteensä Born to be Wild. Ja mä tiedän, että tämä kuulostaa niin kuin hirveän konservatiiviselta, mutta siis tämä on esimerkiksi niin kuin Steven Pinker, Harvardin professori, joka nyt ei ole mikään niin kuin hirveän konservatiivinen siinä mielessä, niin hän on omassa ihmiskunnan väkivallan historiassaan niin kuin kuvannut tämän, että tämä on niin kuin se paras selitys, mikä meillä täällä on. Ja sitten käy läpi sitä, mitä se tarkoittaa, että mitä se näkyy, kun ne estot, jota siis 60-luvulla nouseva nuoriso piti estoina. Ne oli käytännössä sosiaalisia normeja ja kohteliasta käytöstä. Ja sitä, että ei tartuta kiinni, jos nainen näyttää hyvältä ja ei vedetä turpaan, jos toinen ärsyttää, tällaisia asioita. Niin kun ne rapistu ja kun ajateltiin, että okei, nyt palataan luontoon. Että ihminen on niin kuin, että me ollaan omia itseämme, annetaan tukan kasvaa ja syödään kommunissa täysivä riisiä. Mutta siis niin kuin, ja siis siinähän taustalla se vanha ajatus, Jean-Jacques Rousseau'n ajatus, että ihminen syntyy täydellisenä ja sitten yhteiskunta pilaa meidät. Tämä oli siis 1700-luvulla Rousseau'n se iso ajatus. Ja se nousi oikeastaan esiin. Ja nyt sen nykyinen versio siitä oikeastaan on se, että olet vain oma itsesi, niin olet täydellinen sellaisena kuin olet. Ja sä tarjoat nyt tämmöistä luonteen punttisohjelmaa nyt vastalääkkeeksi tähän tilanteeseen. Joo.
En siis vaadi, että vedetään solmiot kaulaan ja helmikorut kaulaan ja leninkiä, vaan koska mä mietin sitä, että miten tiivistää semmoinen vähän hähmäinen asia kuin sydämen sivistys, koska me tiedetään, että se ei tarkoita niin kuin kirjasivistystä, koska ihminen voi olla lukenut 10 000 kirjaa ja silti käyttäytyy ihan törkeästi. Tai päinvastoin. Tai päinvastoin. Eläessä on lukenut kirjaa ja silti olla niin kuin tavattoman niin kuin upea, sivistynyt ihminen. Inhimillinen toisia kohtaan. Niin se sydämen sivistys tarkoittaa, niin käytännössä me tiivistin sen semmoisiin oikeastaan niin kuin mittareihin, joiksi mä valitsin 6 hyvettä, aika klassikko hyvettä. Ja lähtien siitä, että jos sä mietit, esittelet, mitä viisaus tarkoittaa. Esimerkiksi viisaus tarkoittaa, se ei tarkoita älykkyyttä, vaan se on semmoista niin kuin taitoa tehdä hyviä päätöksiä elämässä. Et mitä tämmöiset asiat, mitä oikeudenmukaisuus tarkoittaa? Sekään ei tarkoita sitä, että se olisi tasa-arvon symboli, että kaikille saa, vaan oikeudenmukaisuus tarkoittaa sitä, että paha saa palkkansa ja hyvä saa palkkansa. Siis, että ihmisille annetaan ansioidensa mukaan. Eli ei sallita pahuutta. Vaan kannustetaan hyvyyttä ja palkitaan hyvyyttä. Tai rohkeus. Että rohkeus, mä ajatellaan, että rohkeus on vaan jotain niin kuin suuria sankaritekoja. Mutta arkipäivän rohkeutta saattaa olla ihan se, että sulla on joku vakaumus, josta sä pidät kiinni, sä tiedät, että mä oon miettinyt tämän loppuun ja tämä on se arvo, minkä mukaan mä haluan elää. Ja kaikki muut on sitä mieltä, että sun pitäisi luopua sitä. Ja sä vaan hiljaa pidät kiinni siitä. Sekin voi olla arkista rohkeutta. Ja sitten muita, esimerkiksi suurisieluisuus, joka on varmaan mun lempihyve. Tämä on Aristoteleen hyvä filosofiasta merkittävä käsite. Tämä suurisielun ihminen on semmoinen, mikä pyrkii hyvään, pyrkii parempaan, pyrkii suuruuteen. Hän on siis pikkumaisen vastakohta. Mä ajattelen pikkumaisesti ihmisenä, se on se Simpsonien se kiusaaja. Mikä se on se ilkeä? Nelson on se kiusaaja, joka aina se osoittaa sormea ja sanoo hää, kun joku epäonnistuu. Se on pikkumainen ihminen, suurisielu on sen vastakohta. Ja suurisielun ihminen ajattelee hyvää ja tähtää kohti hyvää. Ja hän haluaa myös, että muut tähtää parempaan. Ja siinäkin on, niin kuin, hän ei niin kuin sano, että okei, no joo, no jää vaan nyt sitten yöksi pelaamaan Counter-Strikea, tiedätkö? Koska hän haluaa muiltakin, että hekin nousis parempaan. Ja sitten vielä niin kuin se nöyryys esimerkiksi viimeisenä, koska jos ihminen ajattelee, että kylläpäs mä nyt on niin hyveellinen ihminen. Niin en kenenkään mielestäkään niin kuin kauhean onnistunut ihminen, koska sitten hän on itse rakas ja kuvittelee itsestään liikoja. Ja se tietty nöyryys, mikä ihmisellä vaatii siinä, että okei, että mä en onnistunut tuossa tänäänkään, mä teen parhaani ja mä en ole koskaan ikään kuin valmis, mutta mä yritän. Niin se kuuluu ihan olennaisena siihen pakettiin. Mutta joo, mä mietin näitä hyvänä just sellaisena, että mä käyn läpi siinä kirjassa, että miten ne näkyy esimerkiksi keskustelussa. Niin, että sitä pystyy katsoa omassa elämässään, katsoa ikään kuin tämmöisten mittareiden mukaan. Onko mä tänään toiminut oikeudenmukaisesti? Onko mä tänään toiminut suurisieluisesti? Ja ne on hienoja konsteja sanottaa tuommoista vähän niin kuin elämän usvaa, missä on vähän vaikea hahmottaa, että mitähän tässä nyt oikeastaan tapahtuu. Jos pystyy laittamaan ne tuommoiselle ikään kuin mittareille, että tämä nyt oli rohkea tai pelkurimaista, niin ne toimii ihan hyvinä semmoisena suuntimina elämässä. Eli auttavat olemaan niin kuin tietoisia siitä omasta toiminnasta. Kyllä, joo, ja kannustamaan huomaamaan, että mitä olisi voinut tehdä paremmin. Mulle itselle tästä tulee semmoinen niin kuin mielikuva, tai kun mä näen näitä älykelloja ihmisillä kädessä, että he mittaavat palautumista ja unta ja sykettä ja kaikenlaisia asioita. Ja mä mietin, että en ole itse viehättänyt tämmöisestä laitteesta, mutta mä ajattelin, että jos olisi tämmöinen niin kuin hyvien tapojen älykello,
niin ostaisin heti. Että se voisi olla siinä ranteessa niin kuin kertomassa, paljastamassa niin kuin mulle, että no mites niin kuin Elina nyt tänään, että muistitko tervehtiä sun lapsiasi niin kuin iloisesti, kun he tulivat kotiin. Ja rupesitko rakeamaan lapsille taas? Tuliko ensimmäisenä kielto tai käsky vai olitko kunnioittava ja muistitko niin kuin arvostaa sun puolisoa kaikesta siitä, mitä se on teidän eteen tänään tehnyt, että tämmöisen älykellon voisin ostaa. Kiinnostava ajatus. Ehkä pikkasen pelottava, että sitten ulkoistaisi tämmöiset moraaliset päätökset ranne tietokoneelle, mutta siis tavallaan joo, siis idea on just se, että niitähän olisi joissain uskonnollisissa kulttuuriperinteissä on tämmöisiä niin kuin periaatteita, että sä pidät semmoisen iltameditaation, missä sä käyt läpi päivää. Missä voit miettiä, että okei, missä mä oon onnistunut tänään, missä mä voisin tehdä huomenna paremmin. Ja vaikka ei niin kuin käviskään semmoista ikään kuin keskustelua aina, niin jos kiinnittää huomiota siihen, että okei, että niin kuin tämä on semmoinen tilanne esimerkiksi, missä mä menetän itsehillintäni. Yksi tärkeä, nykyihmisellekin tärkeä, hyvä. Niin sit sä voit ehkä huomata, että okei, tämä on nyt mun heikko kohta. Mikä tässä mua ärsyttää? Miten mä voisin olla menettämättä itsehillintäni? Mutta en mä tiedä, jos joku tätä kuuntelee ja hänellä on konsti, miten tätä älykellot rakentaa, niin ottaa yhteyttä. Joo. No vielä tässä lopuksi haluaisin niin kuin kysyä sulta, että miten sä neuvoisit tämmöistä ihmistä, joka nyt tarttuu vaikka tähän sun kirjoittamaan kirjaan ja jotenkin haluaa ottaa nämä asiat todella niin kuin omikseen. Ja hän haluaisi nyt liittyä tähän salaseuraan ja mä mietin, että mikä voisi olla semmoinen seuraava askel, jonka hän voisi ottaa. Miten vielä sitten, mä ajattelen, että mikä se voisi olla semmoinen, että mitä tämmöistä ihmistä neuvoisit, että hän ei jäisi ihan yksin niiden asioiden kanssa. Kyllä. Joo, mistä löytäisi sitten yhteisöä ympärilleen? No nykyään kun internetistä nyt löytyy kaikkia mahdollista, niin no tyyliasiat on semmoisia tietysti, mitä sitä on hirveästi sisältöä. Ja jonkin verran löytyy, YouTubestakin löytyy niin kuin etikettiä ja tämmöisiä käytöstapajuttuja. Niissä pitää aina välillä muistaa, että jos ne ei ole suomalaisia, niin se saattaa olla jotain kansainvälinen. Tämä länsimainen etiketti on se on aika yhteneväinen. Ei siinä ihan hirveitä eroavaisuuksia, mutta niissä saattaa olla kuitenkin jotain kansallisia erikoisuuksia. Ja sitten mutta miten lähtee niin kuin kilvottelemaan itsensä kanssa sitten, jos haluaa muuttua inhimillisemmäksi ihmiseksi? No, olisi hyvä löytää kyllä seuraa ihmisiä, jotka on suurisieluisia. Sillä lailla, että ne haluaa itsekin jotain vähän parempaa ja ne toivoo sun onnistumista. Koska ikävästi kaikki ystävät, vanhat ystävät ei saattaa olla semmoisia, että ne ajattelee, että okei, nyt mitäs toi nyt yrittää. Että se on nyt kammannut naamansa. Että kuka sä luulet olevasi. Ja sitten nämä ihmiset ei välttämättä ole sitten niinku semmoisia niinku kannustavia suurisieluisia kumppaneita matkassa, jos haluaa vähän parempaa elämältään. Niin kannattaisi miettiä semmoisia, että mistä löytäisi semmoisia ihmisiä, jotka tunnistaa omasta elämässään. Semmoisia ihmisiä, joiden seurassa kannattaisi viettää enemmän aikaa ja semmoisia ihmisiä, joiden seurassa ei ehkä päädy niin kuin ylöspäin. Ja tietysti niin kuin me ollaan Suomen Tapaseuran virallista podcastia tässä vetämässä, niin pakko mainita, että Suomen Tapaseuraan kannattaa tutustua ja meidän nettisivuilta, oliko se tapaseura.fi, katsoa, että mitä toimintaa on ja laittaa vaikka hakemusta sisään, jos kiinnostaa osallistua. Että pystyy niin kuin ympäröimään itseään ihmisille, jotka toivoo hyvää myös sinulle. Me tässä podcastin lopussa vielä haluttaisiin jakaa tämmöinen sanallinen
kultaisen käytöksen kunniakirja jollekin tämmöiselle henkilölle, joka on tehnyt meihin vaikutuksen omilla hyvillä teoillaan tai käytöksellään. Tämmöinen henkilö, jonka nimeä välttämättä emme tiedä. Joonas, kuka sinun mielestäsi nyt tänä päivänä ansaitsisi kultaisen käytöksen kunniakirjan? Joo, me haluttaisiin näillä kunniakirjoilla, näillä sanallisilla kunniakirjoilla huomata arjen sankareita, että ei välttämättä tarvitse suuria julkisuustekoja olla tehnyt, vaan että omalla käytöksellään vähän parantanut muiden kohtaamista. Mulle tulee tänään mieleen ihminen itse asiassa, jonka nimen tiedän. Hän on VSO-kirjakaupan myyjä, Harri, joka on siellä VSO-kirjakaupassa lähes aina töissä, kun siellä käy, niin on aina tavattoman mukava tavata häntä. Hän on niin iloinen ja valoisa ihminen, jonka kanssa tulee aina vietettyä pitempääkin aikaa jutellessa, kuulumisen ja vaihdellessa kuin ajattelikaan. Ja semmoinen niin kuin asiakaspalvelun helmi. No ensimmäisen kunniakirjan saa siis Harri. VSO:n kirjakaupasta. Ja kirjakaupoista puheen ollen, niin kehotamme teitä lämpimästi kiirohtumaan lähimpään kirjakauppaanne ja ostamaan tämän kirjan Hyvät naiset ja herrat, tyyli, käytös ja sydämen sivistys itselle omaksi iloksi, juhliin, valmistujaisiin. Mun oma kummityttöni on lähdössä vaihto-opiskelijaksi nyt ensi syksynä Yhdysvaltoihin, niin ajattelin antaa sen hänelle matkaevääksi. Joo, monissa siis muissa maissahan ollaan aika paljon tarkempia käytösasioissa kuin Suomessa. Että se on hyvä muistaa, jos on lähdössä ulkomaille. Kyllä. Joo, ja äänikirjana on myös kuunneltavissa. Joo. No, lämmin kiitos tästä keskustelusta ja lämmin kiitos teille kuuntelijoille. Toivottavasti olette viihtyneet Kannattavat tavat podcastimme jaksossa. Kiitos, kuulemiin. Kiitos ja kuulemiin.